Oho, sieltähän tuli paketti. Kannatti avata ovi, kun ei ollut paitaa päällä, niin ei voinut heti avata. Kalsarit jolle. Välillä näköjään ne tuo paketin tolleen. Se mua naurattaa, että voisi ilmoittaa vähän aikaisemmin. Tai ilmoittaa etukäteen, että tulee joku paketti. Niin osaisi varautua. Katsotaas, mitä tässä löytyy. Mitäs täältä löytyy? Katsotaas. Mitä täältä löytyy? Oho! Mikäs tää on? Ai niin, tää on nyt se. Tilasin huvikseen 3 numeroa tota tieteen kuvalehteä, niin siinä oli joku tällä lelukaiutin niinku kaupan päälliseksi, sai tällaisen lelukaiuttimen, Bluetooth-kaiuttimen. Tähän voi liittää vaikka tietokoneen. Saa vaikka tietokoneen tähän laitettua sitten. Ihan lelu. Tossa on joku USB-johto. Minkä aika lelu on? Tämmönen pieni. Eikö tää läppäri riitä? Ja niin, ja täällä pystyy muuten lataamaan puhelinta. Tohon laitetaan puhelin tuohon päälle, niin se lataa puhelinta. Joo, tällainen lelu. Onks tossa virtapainike vissiin? Tämmönen lelu. Joo, ei tässä taas muuta. Näihin kuviin. No niin, toimiiko? Toimiiko lataus? Toimii se näköjään. Tää onkin täynnä tää puhelin. Se toimii. Joo, tässä on laturi samassa. Tää puhelimen laturi. Pelaa! Sony Tum. Yhdistääkö? Hienosti yhdistää. Kellonkin sai jo asetettu. Mutta toimii. Kyllä nyt jotain kuuluu, että mitä kovaa kuuluu, mutta sopivasti. Sääkset huutaa. Joo, tällainen lelu. Täällä nyt pystyy lataa puhelinta ainakin. Tällaista.